Tänään on isänpäivä, joten oikein rakkaat, lämpimät, siunaavat onnittelut teille kaikille isille. Ja minun sydämeni iloitsee nähdä joku nuorikin isä paikalla. Se on ihan parasta tänään tässä hetkessä. Ja oikein tosi lämpöistä ja siunaavaa päivää sinullekin, joka myöhemmin sitten katsot tätä puhetta täältä YouTuben kautta. Herra, siunatkoon sinuakin kovasti. Mulla on tänään sellainen aihe, kun lapsuuden perheen solmukohdista Jumalan perheeseen. Me kaikki ollaan vähän solmujakin elämässämme nähty ja on kuitenkin ihana, että on se taivaallinen isä, se täydellinen isä meillä kaikilla. Heti siellä Raamatun alussa, eli ensimmäinen Mooseksen kirja kertoo, kuinka totuus syntien ja siunausten kulkemisesta sukupolvelta toiselle toimii. Toisaalta ne siunaukset, jotka Abraham sai kuuliaisuutensa ansiosta, siirtyivät sukupolvelta toiselle. Hänen lapsilleen Iisakille ja lastenlapsilleen Jaakobille ja lastenlastenlapsilleen Joosefille ja tämän veljille. Toisaalta me myös huomaamme, että synnilliset tavat ja rikkinäisyyskin välittyi sukupolvelta toiselle. Olen huomannut, että enemmän kuin mikään muu, niin se esimerkki puhuu. Paljon enemmän kuin mikään sanat tai opetus. Muun muassa seuraavat asiat me voidaan huomata ensimmäistä Mooseksen kirjaa lukiessamme Abrahamin jälkeläisistä. Siellä oli valehtelemista jokaisessa sukupolvessa. Mä oon huomannut tämmöisiä asioita sieltä, että Abraham valehteli kahdesti Saarasta. Valheet olivat tunnusomaisia Iisakin ja Rebekan avioliitolle. Jaakob valehteli lähes kaikille. Hänen nimensäkin tarkoittaa pettäjä. 10 Jaakobin pojista valehteli Joosefin kuolemasta, lavasti hautajaiset ja säilytti perhesalaisuuden yli 10 vuoden ajan. Toinen huomionarvoinen seikka oli suosikkijärjestelmä jokaisessa sukupolvessa. Abraham suosi Ismaelia, Iisak suosi Eesauta, Jaakob suosi Joosefia ja myöhemmin Benjaminia. Kolmas huomionarvoinen seikka oli veljesten välien katkeaminen jokaisessa sukupolvessa. Iisakin ja Ismaelin eli Abrahamin poikien välit katkesivat ja Jaakob pakeni veljään Eesauta ja oli täysin erossa hänestä vuosien ajan. Joosef joutui eroon 10 veljestään yli 10 vuodeksi. Ja jotenkin kun valmistauduin tähän hetkeen, niin uskon ja ajattelen ja koen, että Pyhä Henki sanoi mun sisälle, että tätä hetkeä katselee, kuuntelee joku sellainen ystävä, jolle Jumala haluaa sanoa, on siunaus, että otat yhteyttä siskoosi, johon välit ovat täysin olleet katkenneet jo pitkän aikaa. 4. huomionarvoinen seikka oli heikko aviosuhde jokaisessa sukupolvessa. Abraham sai avioliiton ulkopuolisen lapsen Haagarin kanssa. Iisakilla oli erittäin huono suhde Rebekkaan. Ja Jaakobilla oli 2 vaimoa ja 2 jalkavaimoa. Aika synkkä lista eikö ollutkin, mutta onneksi tämän aika synkältäkin näyttävän listan päälle mä voin kertoa teille Jeesuksen Kristuksen tähden hyvän uutisen. Kristinuskon hyvä uutinen on se, että alkuperäinen biologinen perheesi ei määrää tulevaisuuttasi. Kuka sen määrää? Jumala. Se, mitä on tapahtunut ennen sinua, ei ole kohtalosi. Olen niin monen ihmisen elämässä nähnyt tämän. Tämä todella on näin. Uuden testamentin merkittävin kuvaus uskoon tulemisesta, eli Jeesukselle elämän antamisesta, on Jumalan perheeseen ottaminen, eli adoptointi. Se on radikaali uusi alku.
Ja sinä, joka ihan koet maallisessakin mielessä, että olet adoptoitu, ajattele, sulla on paljon kohtalotovereita, jos näin voi sanoa täällä. Koska me kaikki, jotka ollaan Jeesukselle elämä annettu, meidät on adoptoitu samaan perheeseen. Siinä on tosi mahtava, ihana, radikaali uusi alku meille, kun meidät on adoptoitu Jumalan perheeseen. Kun me panemme uskomme Jeesukseen, Kristukseen, uudesti synnymme hengellisesti pyhän hengen kautta silloin Jeesuksen perheeseen. Meidät siirretään pois pimeydestä valon valtakuntaan. Ja se tapahtuu niin yksinkertaisesti, voidaan vaan sanoa, Jeesus, tässä on mun elämä, anna mun synnit anteeksi, tule mun elämään, saat tän. Tässä koko paketti, ihan omin sanoin. Toinen korintolaiskirje 5. luku jae 17 sanoo. Toinen korintolaiskirje luku 5 jae 17. Jos siis joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus, vanha on kadonnut, uusi on tullut tilalle. Täällä on monta uutta luomusta. Huomasitko aamulla aatella, että olet uusi luomus? En minä kyllä muistanut aatella, mutta semmoisiahan me ollaan. Kun Paavali kirjoittaa näin Raamatussa, me saatetaan pohtia, että no miksi meidän pitäisi sitten miettiä niitä meidän lapsuuden lähtökohtia, kun me ollaan kerran uusia luomuksia. Mutta mä oon huomannut mun oman elämän kautta ja sielunhoidollisessa tehtävässäni ja työssäni, että mun on palattava takaisin, ymmärrettävä se, mitä nuo vanhat asiat oli, jotta ne voisivat alkaa kadota. Raamatusta löytyy myös sekin näkökulma Johanneksen evankeliumin 8. luvusta, jakeesta 32, että totuus tekee vapaaksi. Ei unohtaminen, ei peittely, vaan totuus. Joskus kipeäkin. Meillä monella on myös niitä kipeitä hetkiä ollut siellä lapsuuden perheessämme. Palataan vielä hetkeen, kun synnyimme uudesti ylhäältä. Annamme silloin siis tulla Jeesuksen Herraksi. Johanneksen evankeliumin 6. luvun jakeen 37 tavoin. Jokainen, jonka isä antaa minulle, tulee minun luokseni, ja sitä, joka tulee minun luokseni, minä en ikinä heitä ulos. Ehkä sinut on heitetty lapsuuden perheestä ulos, mutta on yksi isä, joka on luvannut, että hän ei heitä sinua ulos. Ja hän on ainoa isä, joka pitää lupauksensa. Meillä kenelläkään ei ollut toista isää, joka on pystynyt pitämään lupauksensa. On yksi isä, joka pitää lupauksensa. Jos et tunne häntä, tutustu häneen, kokeile. Paavali käytti Efesolaiskirjeen 1. luvussa roomalaista adoptointia vertauskuvana, ilmaistakseen tämän syvällisen totuuden ja korostaakseen, että me ollaan nyt uudessa pysyvässä suhteessa isään. Efesolaiskirjeen luku 1, jae 5 ja jae 11. Efesolaiskirje luku 1, jae 5 ja jae 11. Rakkaudessaan hän jo edeltä määräsi meidät yhteyteensä omiksi lapsikseen Jeesuksen Kristuksen kautta oman hyvän tahtonsa mukaan. Kristuksessa me myös olemme saaneet perintöosan, niin kuin meistä oli ennalta määrätty, hänen suunnitelmassaan, hänen, joka vaikuttaa kaiken oman tahtonsa ja päätöksensä mukaan. Edeltä määräsi. Tarkoittaa merkitsemistä etukäteen. Se on toinen tapa sanoa, että meidän pelastuksemme on Jumalan työtä, Jumalan arvosta. Me vain saamme vastaanottaa lahjana sen. Jumalasta on siis tullut isämme, kun meidät on adoptoitu. Velkamme eli syntimme on mitätöity. Meille on annettu uusi nimi. On se sitten kristitty, Jumalan lapsi, uskovainen, mitä nimeä me halutaan käyttääkään. Uusi perintökin kuuluu samalla meille. Ootko muuten tiennyt, että sulla on suuri perintö? Vapaus, toivo, kirkkaus, taivaan rikkaudet. Vau! Ja uudet veljet ja sisaret, seurakunnan jäsenet. Ja tänään niin iloitsin, kun sain tuolla ovella nähdä meidän juuri kastetunkin ystävän tulleen paikalle. Minulle henkilökohtaisesti on ollut puhuttelevaa, miten pikkutarkasti Jumala huomioi elämän tilanteemme. Erässä elämän vaiheessa samaan seurakuntaan liittyy
usko on tullut jo minua paljon iäkkäämpi mies vaimonsa kanssa. Ja tuolla miehellä on ollut hyvin risainen lapsuuden koti. Mä tutustuin Tommin kanssa häneen ja hänen vaimoonsa läheisemmin ja meistä tuli ystävät. Kerran sitten huomasimme, että tuo miehen, jota aloin kutsua ihan veljekseni, edesmenneellä siskolla oli sama syntymäpäivä kuin minulla, vaikkakin eri syntymävuosi. Ja tämä vahvisti minua ja tätä mun herkkää uskon veljeni siitä, miten Jumala adoptoituaan hänet Jumalan perheeseen, antoi hänelle uuden siskon ja paljon muitakin perheenjäseniä, joista hän on ollut kiitollinen. Näin mykistävää ja pikkutarkkaa on Jumalan huolenpito. Jumalan perheeseen ja seurakuntaan tullessamme Jumalan tarkoitus on, että tämä yhteisö olisi paikka, jossa me voimme tulla vapaiksi. Saamme olla omia itsejämme. Mutta tämä vaatii myös sen surullisen tosiasian huomaamista, että me kaikki tuomme tähän uuteen yhteisöön, jota nyt seurakunnaksi kutsumme ja Raamattu kutsuu, mukanamme vanhat tapamme elää ja suhtautua asioihin ja myös ihmisiin. Filosofi Church Santajana on sanonut, ne jotka eivät opi menneestä, ovat tuomittuja toistamaan sitä. Ihmettelin eräässä seurakunnassa, miksi koen oloni epämukavaksi erään seurakunnan johtavan veljen aikana. Sitten löysin itsestäni pelon tunteen häntä kohtaan. Hän oli aina ollut tosi ystävällinen mulle ja mä ihmettelin tuota asiaa. Ja mä rukoilin, että Jumala, näytä mulle, mistä tämä johtuu. Ja jossain vaiheessa sitten Jumala näytti mulle vuosikymmeniä aiemmin tapahtuneen tilanteen mun elämästä, joka oli niin traumatisoiva, että se vaikutti edelleen tiedostamattani minuun. Ja tämä veli muistutti fyysisesti henkilöä, joka oli vahingoittanut minua. Kun asia tuli valoon, totuus alkoi vapauttaa minua. Jeesus Kristus on tie, totuus ja elämä. Hän haluaa vapautta. Kukaan meistä ei tule täydellisestä perheestä, jossa olisi täydelliset vanhemmat. Useimmat vanhemmat on halunnut tehdä parhaansa. Mihin he sitten kukin on pystynyt? Niillä eväillä, jotka he sitten aikanaan on saanut ja niitä he käyttää. Ja on tuonut ne sitten aikuisuuteen mukana. Mutta se on ihanaa, että kun me kaikki nähdään virheitä, jokainen isäkin huomaa virheitä, niin muista, että Jumala ei koskaan syyllistä tai muistuta sua virheistä, vaan päinvastoin hän haluaa niin kuin vahvistaa sua ja sanoa, että nyt mennään tästä päivästä eteenpäin. Aina on mahdollista, kaikki hänen kanssaan edessäpäin. Kaikkein pahimmat ja tuskallisimmatkin perhekokemuksemme ovat osa kokonaisidentiteettiämme. Jumalalla oli suunnitelma, kun hän laittoi itse kunkin meistä omiin sukuihimme. Mitä enemmän tiedämme suvustamme, sitä enemmän tiedämme itsestämme ja sitä vapaampia olemme päättämään, kuinka haluamme elää. Voimme sanoa, tämän haluan säilyttää, tätä taas en halua tuoda mukanani seuraavalle sukupolvelle. Kuten alussa pohdimme, Abrahamin jälkeläisten kautta menneisyys vaikuttaa nykyisyyteemme. Neljäs osa ensimmäisestä Mooseksen kirjasta kertoo Joosefin kasvamisesta hengellisesti kypsäksi ja tunne-elämältään aikuiseksi ihmiseksi. Monien muidenkin perheiden tavoin Joosefinkin perheessä oli paljon rikkinäisyyttä ja surua. Tapaamme Joosefin ensimmäisen Mooseksen kirjan luvussa 37. Hän on siinä 17-vuotias, 11 Jaakobin 12 pojasta ja isänsä suosikki. Perhe oli niin sanottu uusi perhe, jossa Jaakob ja hänen kaksi vaimoa ja kaikki heidän lapsensa asui saman katon alla. Joosef oli epäkypsä, ylimielinen, täysin tietämätön siitä, että hänen Jumalalta saamansa unet ja näyt vieraannuttaisivat hänet veljistään.
entistä enemmän. Veljen viha Joosefia kohtaan kasvoi niin, että he lavasti jopa hänen kuolemansa ja kertoivat villieläimen raadelleen hänet. Tosiasiassahan he myivät hänet orjaksi Egyptiin siinä toivossa, etteivät enää koskaan tulisi kuulluksi hänestä mitään. Monesti salaisuuksien määrä suvussa antaa viitteitä siitä, kuinka kypsä tai terve perhe on. Tämän mittapuun mukaan Joosefin perhe oli hyvin sairas. Joosefin isä, isoisä ja isoisän isä olivat kaikki syyllistyneet valehteluun ja puolitoteuksiin, salailuun, kateuteen. Nyt sama sukupolvia kestänyt kaava toistui. Miten tämä vaikutti Joosefiin? Yhdessä päivässä hän menetti vanhempansa, sisaruksensa, ruokansa, kulttuurinsa, kielensä, vapautensa ja toivonsa. Kun hän palveli Egyptissä orjana Potifarin talossa, häntä syytettiin valheellisesti raiskauksesta ja hänet laitettiin vuosikausiksi vankilaan. Mutta hänelle avautui mahdollisuus päästä vankilasta pois. Mutta taas hänet unohdettiin. Hän virui vankilassa yli 10 vuotta. Mitä tuhlausta, mikä petos! Joosefin elämä 30 ikävuoteen asti oli pelkkää tragediaa. Joosefin olisi pitänyt olla mielestäni täynnä katkeruutta, kärsiessään sellaista tuskaa perheensä tähden. Mutta mua puhuttelee, silti hän yhä rakasti Jumalaa ja etsi häntä uskollisesti, vaikka hänen ympärillään tapahtui hirvittäviä asioita, joihin hän ei voinut itse vaikuttaa. Raamattu sanoo nämä sanat, Joosef vaelsi Jumalansa kanssa. Sitten tapahtui jotakin mullistavaa. Unen selittämisen ansiosta Joosef nostettiin yhtäkkiä ylös vankikuopasta ja hänestä tehtiin Egyptin sen ajan suurvallan toiseksi korkein henkilö. Mä haluan sanoa sinulle, joka olet nyt, tuntuu, että sä olet nyt siellä vankikuopassa, muista, Jumala voi ja tulee nostamaan sinut, kun häneen turvaat ja totuudessa vaellat, et katkeruudessa, vaan totuudessa vaellat. Hän tulee nostamaan sinut ylös. Älä pelkää katsoa totuutta silmiin. Hän eli, Joosef eli jatkuvasti Herransa kanssa, aina kuolinpäivänsä saakka ja toimi yhdessä Israelin Jumalan kanssa siunaukseksi alkuperäiselle perheelleen. Meillä on sama Jumala, meillä on samat mahdollisuudet. Hän oli siunaukseksi koko Egyptille, koko maailmalle. Ajattele, ei se Joosefin traaginen perhetausta ollut este, ei sinunkaan ole. Joosef kunnioitti ja siunasi perhettä, joka oli pettänyt hänet. Joosef palasi aivan kuin takaisin päin, voidakseen mennä eteenpäin. Kysymys kuuluukin, miten ja mitä voimme oppia hänen elämästään? Mä nostan 4 pointtia tässä esiin Joosefin elämästä. 1. Joosef tunsi syvällisesti Jumalan suuruuden. Toistuvasti Joosef vakuutti suuren Jumalan rakastavan käden oleva hänen yllään kaikkien vaikeuksien ja ahdingon keskellä. 1 Mooseksen kirja, luku 45, jae 8 sanoo näin. 1 Mooseksen kirja, luku 45, jae 8. Te ette siis lähettäneet minua tänne, vaan Jumala. Hän asetti minut Faaraon neuvonantajaksi, koko hänen hovinsa herraksi ja koko Egyptin maan valtiaksi. Tehdessään niin hän todisti, että Jumala johdattaa meitä selittämättömästi kohti omia päämääriään, läpi pimeän ja tuntemattoman. Kun me annetaan Jumalan olla meidän elämämme Herra, häneltä ei koskaan mene menneisyydestämme mitään hukkaan tulevaisuuden kannalta. Mä oon elänyt tätä viimeisen vuoden aikana omassa elämässäni todella syvältä ja mä sanon sen niin kuin nöyrällä mielellä.
Mutta mä uskon, että tämä lause pitää paikkansa, ainakin mun elämässä tämä on pitänyt. Häneltä ei koskaan mene menneisyydestämme mitään hukkaan tulevaisuuden kannalta. Jumala ottaa käyttöönsä kaikki elämän matkalla tekemämme synnit, kuulit oikein, virheet, kuulit oikein, kiertotiet, kuulit oikein, ja niistä tulee hänen lahjansa tulevia siunauksia varten. Sinä, joka istut nyt elämäsi sirpaleiden keskellä epätoivoisena, Jumala pyytää sinua nousemaan ja aloittamaan alusta. Hän haluaa muuttaa sinun elämäsi sirpaleet siunauksiksi. Jotain kaunista tulee tapahtumaan. Ja ne lupaukset, joita hän on sinulle aikaisemmin antanut, ne tulee toteutumaan. Ei ne ole hukkaan menneet näinä vuosina. Toinen. Joosef myönsi rehellisesti menetyksensä ja surunsa perheestään. Useimmat meistä ovat haluttomia palaamaan takaisinpäin ja tuntemaan menneisyytensä tuskaa ja kipua. Ihmettelemme, voiko asiat mennä siitä vaan huonommaksi. Mutta Joosef itki toistuvasti tavatessaan jälleen perheensä. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 45, jae 2. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 45, jae 2. Tästä tilanteesta. Hän purskahti itkemään niin kovaan ääneen, että egyptiläiset ja Faaraon hovi kuulivat sen. Joosef ei selitellyt, hän ei vähätellyt kipeitä vuosia, koska hän suri rehellisesti kipua. Sen tähden hän pystyi antamaan vilpittömästi anteeksi ja pystyi siunaamaan veljään, jotka olivat pettäneet hänet. Kun Joosef alkoi menestyä Egyptissä pitkien kärsimyksen vuosien jälkeen, hän antoi kahdelle lapselleen nimet, jotka kuvastavat hänen aiempaa tuskaansa ja suruaan. Ensimmäinen poika sai nimen Manasse, joka tulee heprean sanasta unohtaa, koska Jumala oli auttanut häntä unohtamaan kaikki murheet. Toinen lapsi sai nimen Efraim, joka tulee heprean sanasta hedelmällinen, koska Jumala oli tehnyt hänet hedelmälliseksi maassa, jossa hän oli joutunut kärsimään. Luetaan ensimmäisen Mooseksen kirjan luvusta 41, jae 51 ja 52. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 41, jakeet 51 ja 52. Joosef antoi esikoiselle nimen Manasse ja sanoi, Jumala on saanut minut unohtamaan kaikki vaivani ja koko isäni kodin. Toiselle hän antoi nimen Efraim ja sanoi, Jumala on tehnyt minut hedelmälliseksi nöyryytykseni maassa. 3. Joosef kirjoitti elämänsä käsikirjoituksen uudelleen Raamatun mukaisesti. Joosefilla olisi ollut monta syytä sanoa itselleen, ettei hänellä ole oikeutta olla edes olemassa. Elämäni on ollut virhe. Olen avuton. Minun ei pitäisi luottaa kehenkään. Minun ei pitäisi ottaa riskejä. Minulla ei saisi olla tunteita. Se on liian tuskallista. Olen luuseri ja niin edelleen. Mutta Joosef ei tehnyt niin. Lapsuuden perheemme ja kokemamme traumaattiset tapahtumat antavat meille usein kielteisiä viestejä ja käsikirjoituksia. Ne ohjaavat alitajuisesti meidän elämäämme. Ja meidän tekemämme päätökset, jotka monesti unohdammekin, toistuvat yhä uudelleen aikuiselämän tilanteissa, vaikka ei olisi välttämätöntä. Tunnemme jokainen varmasti monia ihmisiä, jotka ovat tulleet loukatuiksi seurakunnassa ja ovat vannoneet itselleen, en ikinä enää astu jalallani siihen seurakuntaan, en ikinä enää luota kehenkään hengelliseen johtajaan enkä seurakuntaan. Joosef oli hyvin tietoinen menneisyydestään. Ajattelehan näytelmää ja sen käsikirjoitusta, joka annetaan tiettyä osaa esittävälle näyttelijälle. Useimmat meistä eivät koskaan tutki käsikirjoitusta, jonka meidän menneisyys meille ojentaa.
Se, että Jumala luo uutta koko ajan, ei tarkoita, ettemmekö me opi näistä asioista. Joosef sen sijaan tutki. Hän ajatteli sitten. Hän ajatteli myös sitä ja lopulta hän avasi uuden oven Jumalan tulevaisuuteen kirjoittamalla sen uudelleen Jumalan kanssa. Me emme voi koskaan antaa anteeksi, jos me emme elä läpi sitä mielessämme, mitä me annamme anteeksi. Anteeksi antaminen ei ole koskaan unohtamista pelkästään. Sitä ennen meidän pitää miettiä, mitä me annamme anteeksi. Käydä se läpi, itkeä se tuska, mitä se on tuottanut meille, ja sitten tehdä vasta päätös. Tunteet voi tulla vasta vuosien perästä. Sinunkaan elämässäsi ei ole liian myöhäistä aloittaa uutta käsikirjoitusta. Elämän storia Jeesuksen kanssa. Ei pitkään aika, kun tapasin erään keski-ikäisen naisen, joka kertoi minulle karun elämän storinsa lapsuudesta, jossa ei saanut kannustusta, ei rohkaisua. Ja toisaalta hän kuitenkin kertoi siitä, miten Jumala lähetti hänen elämäänsä uskovaisen ihmisen rakastamaan häntä. Ja kun tapasin tuon henkilön semmoisessa tilanteessa, missä olin puhunut, ja hän sen tilaisuuden jälkeen tuli luokseni ja rohkaisi minua todella niin kuin eniten sinä päivänä ja todella suuresti. Ja mä jotenkin liikutuin, kun mä ajattelin, että tuo nainen oli uskaltanut Joosefin tavoin kohdata sen menneisyytensä, surra sitä ja kurottautua Jumalan mahdollisuuksiin. Se, että hän ei ollut saanut omassa elämässään ja lapsuudessa rohkaisua, mutta sinä päivänä hän rohkaisi minua enemmän kuin kukaan toinen. Kertoo, että hän eli toisenlaista käsikirjoitusta kuin mitä hänen perheestään olisi lähtenyt, jossa sitä rohkaisua ei ollut. Meillä kaikilla on mahdollista kirjoittaa erilainen käsikirjoitus Jeesuksen nimen ja Jeesuksen veren ansiosta. 4. Joosef toimi yhdessä Jumalan kanssa ollakseen siunaukseksi. Joosef olisi voinut tuhota veljensä vihan vallassa. Sen sijaan hän liittyi yhteen Jumalan kanssa ja siunasi heitä. Mulla oli kerran sellainen tilanne, kun yksi ihminen loukkasi mua ihan todella, todella pahasti. Ja ensimmäinen ajatus oli, että mä en ikinä halua sitä ihmistä samaan taivaaseenkaan, kun hän ei ollut uskovainen ihminen silloin. Mutta sitten kun mä aikani sitä tuskaa, niin huusin Jumala, mä suoraan huusin. Sitten mä tajusin, että ei hyvä aika Jeesus, mä haluan. Ja sitten vaikka tunteet ei tullut mukana, niin mä siunasin sitä ihmistä. Ja mikä ihmeellisintä, mä sain johtaa sen muutaman viikon päästä uskoon sen saman ihmisen. Meillä on ihmeellinen Jumala. Mutta Joosefin elämä aina puhuu minusta se, että hän siunasi veljään kaiken tämän jälkeen. Se voi tuntua vaikealta sunkin elämässä, niin kuin mulla tuntui tuossa kohtaa, ja varmasti se Joosefinkin elämässä jossain kohtaa on tuntunut. Jopa mahdottomalta se voi tuntua, kun on syvästi haavoitettu, mutta Jeesuksen kanssa on mahdollista näin toimia. Joosef teki päätöksen. Saman päätöksen me joudumme tekemään joka päivä. Onko Jumala turvallinen? Voiko Jumalaan luottaa? Onko Jumala hyvä? Nämä on vaikeita kysymyksiä silloin, kun me on tullut rikotuksi. Mä uskon, että me voimme luottaa Raamatun sanaa, minkälainen Jumala on, silloin, jos meidän tunteet puhuu toista kieltä. Hän on Jumala, joka ei koskaan jätä eikä hylkää. Hän on rakkaus. Hän on niin paljon sua rakastunut, että hän on kämmeneensä piirtänyt sun kuvan. Hän on niin täynnä rakkautta sinua kohtaan. Voimme huomata, että Joosefille oli muodostunut pitkän ajan kuluessa salainen historia suhteessaan Jumalaan. Hänen koko elämänsä rakentui sen ympärille, että hän seurasi Herraa, Israelin Jumalaa. Kun sitten tuli hetki, että oli tehtävä ratkaiseva päätös, hän oli valmis. Kulkiessamme Jumalan kanssa meidänkin eteen tulee päivittäin päätöksiä, jotka ovat ratkaisevia meille. Toimiessamme siunauksen välikappaleena monille.
Roomalaiskirjeen 8. luku ja 28 sanoo, me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka rakastavat Jumalaa, niiden, jotka hän on suunnitelmansa mukaan kutsunut. Ootko miettinyt, että kaikki, sekin mihin perheeseen sä oot syntynyt, minkälainen isä tai äiti sulla oli tai vaikka ei olisikaan ollut, kaikki vaikuttaa sun parhaaksi. Nekin vaikuttaa ne virheet sulle, hei isä, jotka sä oot tehnyt. Kaikki vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka rakastaa Jumalaa. Meillä on niin armollinen, ihana Jumala. Tämä on jotain sellaista Jumalan matematiikkaa, että tämä mun pieni aivokoppa ei sitä ymmärrä, mutta viikko toisensa jälkeen istun sisäisesti rikottujen ihmisten rinnalla ja näen tätä, mitä Jumala tekee. Jumala hoitaa. Jumalalle ei ole mikään mahdotonta. Nämä on Raamatusta. Nämä ei ole minun, joka puhuu välillä läpiäkin päähäni niin sanotusti sanoja. Nämä on Jumalan sanoja. Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Mä lopetan tämän puheen New Yorkiin New Life-seurakunnan perustaneen miehen Peter Scott Zeron kirjoittamaan rukoukseen, joka sopii mielestäni tähän aiheeseen. Herra, uskon, että olet Jumala, jolla on suuret päämäärät. Olet laittanut minut tiettyyn perheeseen ja tiettyyn paikkaan tiettynä historian hetkenä. En näe sitä, mitä sinä näet, mutta pyydän sinua, Herra, näytä minulle oma tarkoituksesi ja ilmesty siitä, mitä olet päättänyt minua varten. En tahdo olla uskoton sille, mitä minulle on annettu, enkä olla kiittämätön siitä. Mutta auta minua samalla erottamaan, mistä minun on päästettävä irti menneisyydessäni, ja mitkä ovat ne olennaiset opetuslapseuteeni liittyvät asiat nykyhetkessä, joihin minun pitää tarttua. Suo minulle rohkeutta, suo minulle viisautta oppia menneisyydestä, olematta kuitenkaan sen rampauttama. Kuin kumpa voisin Joosefin tavoin olla siunaukseksi maalliselle perheelleni, hengelliselle perheelleni ja koko maailmalle Jeesuksen nimessä. Aamen. Rukoillaan vielä pieni hetki tässä ja haluan siunata teitä kaikkia isät erityisesti tänään tässä puheessani. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet tänään tässä. Kiitos Jeesus siitä, että sun sydän on täynnä rakkautta meille kaikille. Mä tahdon siunata erityisesti jokaista isää. Kiitos, että sun sydän on niin täynnä hyväksyntää, vapauttavaa armoa ja rakkautta. Kiitos Herra, että sinä tahdot vahvistaa tänään jokaista isää, joka kokee väsymystä, suurta vastuuta. Ja myös iloita niiden isien kanssa, jotka kokee tänään suurta iloa isyydestään. Herra, kiitos siitä, että sinä jokaista isää siunaat. Herra, sä siunaat kaikkia niitä, jotka ovat saaneet tehdä mittavan työn myös hengellisessä isän roolissa. Kiitos Herra siitä, että me saamme kaikki, oltiin sitten isiä, äitiä tai ei kumpiakaan, mitä ikinä se meidän elämä onkaan, niin me kiitän, että sinä rakastava taivaallinen isä, olet meidän kaikkien yhteinen isä ja meidät on adoptoitu sun perheeseen. Ja kiitos rakas taivaan isä, että jos joku ei vielä tunne edes sinua, niin sinä häntäkin siunaat. Kiitos Herra, että sinä hänetkin haluat jonakin päivänä vielä taivaan kotiin. Sinä hänetkin haluat ja hänen elämänsä pelastaa. Kiitos, että sä siunaat tämän päivämme ihan tästä eteenkin päin. Mitä tähän päivään oot suunnitellutkaan? Herra, mä iloitsen, että sä oot myös tänään parantaja. Jos jollakin on kipu, sairaus, on se sitten fyysinen tai henkinen, niin Herra, kiitos, että sinä armossasi olet täydellinen parantaja. Me pyydetään sinun parantavaa voimaa tähän hetkeen. Kiitos, että tässä hetkessä olet läsnä. Kiitos, että tässä hetkessä sinä teet työtä. Herra, sinä hoidat. Näen sellaisen hengessäni, koen näkeväni sellaisen niin kuin syvän haavan jonkun sydämessä ja koen, että se on jonkun isän sydämessä.
Mutta mä näen, että Jumala aivan kuin laittaa semmoista ihanaa sellaista voidetta siihen. Jumala hoitaa sinua. Jumala tietää sinun nöyrän mielesi. Jumala tietää sen kivun, jota sinä käyt. Ei sinun tarvitse syyttää itsesi menneisyydestä. Jumala on antanut anteeksi sen, minkä sinä häneltä anteeksi olet pyytänyt. Ja sinun lapsesikin on antanut sinulle anteeksi. Sinä tiedät sen. Älä enää syytä ja syyllistä itseäsi. Kiitos taivaan Isä siitä, että me saadaan tänään pyytää, että me voitaisiin sinun rakkautta saada osoittaa myös eteenpäin. Anna meidän saada ensin sinun rakkautta, jotta me voimme välittää sitä toisillekin. Nimessäsi Jeesus, tätä pyydän. Aamen. Siunausta teille kaikille läsnäolijoille ja sinulle, joka katsot tätä YouTuben kautta, oikein taivaan Isän siunausta elämäsi ylle.